Tervetuloa ihmiset, tämä on Kisa, kilpailu, jossa kilpailijat sekä itse kilpailu vaihtuu joka ikinen kerta. Ja tänään vastakkain laitetaan Suomen parhaimman poikabändin jäsenet, Blind Channelin Joel sekä Joonas. Tervetuloa. Kiitos, morjens. Mä en ole infonut teille yhtään, mitä me tehdään, ja silti te suostuitte. Ruissin vipissä sä mulle pitchelit tätä niin hyviä. Taisin lupautua pikku kaljossa. Niin... Haluatteko te tietää, mitä tänään tehdään? Anna mennä. Ootteko te viisaampia kuin kuudesluokkalainen? En usko. Mä en tiedä tämän päivän kuudesluokkalaista, mutta ainakin sen ajan, mitä mä olin nuori, niin ehkä niitä viisaampia. Okei, kova. Nimittäin tämän päivän kilpailu. Te tulette kilpailemaan toisianne sekä kolmatta kilpailijaa vastaan. Nimittäin tänään kilpaillaan, oletteko viisaimpia kuin kuudesluokkalainen, joten toivotetaan tervetulleeksi kuudesluokkalainen Miska! Tervetuloa. Alfa-Miska ja Beta-Miska, näin voi meitä puhutella, niin katsoa, miten homma menee. Miska, ootko omasta mielestä viisi? Joo. Noniin, ehdottomasti. Joel kattoo ja silleen, että nyt on niinku paha vastus tässä edessä, joten saa nähdä, tuleeko voitto. Jokainen teistä voi saada pisteitä ja vastaukset kirjoitetaan valkotauluun. Teiltä löytyy sieltä ja Alfa-Miska, minä annan sinulle siitä. Siihen voi laittaa aina. Lähdetään tekemään. Erä yksi. Tämä on siis tieto-osuus. Tässä on erilaisia tietokysymyksiä, myöskin vähän tämmöisiä niin kuin veikkailukysymyksiä, joten katsotaan, kuka tietää eniten. Ensimmäinen kysymys. Mikä on aurinkokuntamme suurin planeetta? Voi myöskin bluffaa, voi myöskin yrittää saada toisen ihmisen vastaamaan aivan väärin. Voin antaa vinkkiä, että meidän... Yksi kuvaajista sanoi tuossa aiemmin aurinko. Se ei ole aurinkokuntamme suurin planeetta. Et se on se aurinko. Okei. Onko kaikilla vastaukset laitettu? No aloitetaan vaikka sitten Joonaksesta. Vastaus on Jupiter. Jupiter. Joel. Jupiter. Ja Miska. Mä en ole mikään paras planeetassa, mutta joo. Saturnus. Okei. Siellä Blind Channelin jäbät vastaa saman. Oikea vastaus on... Jupiter. Ujee. Eli tää tarkoittaa sitä yksi piste Joelille sekä Joonakselle. Oliko helppo? Kyllä toi oli aika helppo mun mielestä. Mutta eikö Saturnus ole toisiksi iso, niin se on ihan hyvä. Etteis kun mä en tiedä. Mulla ei mitään. Mä tiedän, mun TikTok on pelkkää avaruussetti. Mä olisin vastannut nyt tämän Saturnus, että se on kaikista isoin. Et mä olisin kussuttaa itsekin, mutta miskat ollaan vähän tämmösiä. Eli mitä? Kuitenkin teille molemmille piste. Seuraava kysymys tulee tässä. Eli 1 miinus 0,9 plus 10 miinus 9 plus 100 miinus 90 plus 1000 miinus 900. Onko tämä A 100,0, B 101,1, C 110,1 vai D 111,1? 112, 113, 50, 48, 357, 856, 87, 854, 3, 2, 1, 0. En yhtään yritä hämää tai mitään. Sulla mä hetken miettiä tätä. Saa miettiä. Mä voin sen verran flexaa, että mä sain tän oikein. Stop the cap! En mä käppää. Bro, mä en käppää. Mä en ikinä käppää. No cap. Tää ei ole niinkö meitsi vahvuus tota. Siis jos tätä ois saanut enemmän miettiä ja vähän laskea paperille, niin toi varmaan menis heittämällä. Mutta tälleen nyt viihteen nimissä, niin ensimmäinen hanchi, mikä ton nyt tässä hälinässä pystyy laskemaan. Niin... Missä hälinässä? Mä en oo sanonut yhtään mitään. Onko kaikilla vastaukset? Aloitetaan vaikka Miska sinusta. Eikö se oo tuo C? C 110,1. Joel? 110,1. Ja Joonas? 111,1. Oikea vastaus on kunoinkin 111,1. Ei Joonas piste. Siis ihan lonkalta lähti toi. Ja sä vielä olit silleen, että ei oo matikka, ei oo mikään vahvuus. Sieltä mutta en mä kerännyt laskea mutta se mitä mä vähän tuossa päässä mietin, niin se oli niinku... Toi on paha. Tilanne siis tällä hetkellä Joonas 2 pistettä, Joel 1 piste ja Miskat molemmilla 0. Mut eiköhän tää tästä vielä nouse, sanotaan näin. No katsotaan sitä sitten. Eikö sun pitää olla silleen, että mä dominoin tän kisoin? Joo, mä dominoin. No niin, voita. Anna palaa vaan. Kyllä tästä. Seuraava kysymys. Kuka tai ketkä edustivat Suomea Euroviisuissa vuonna 2008? A. Valdos People, B. Teräs Betoni vai C. Kuun kuiskaajat. Minkäs ikäisiä olette, kun oli vuosi 2008? Mä en ollut syntynyt.
Milloin sä oot syntynyt? No, 2012. Oh my god, mä oon vanha. Mä en jotenkin pysty käsittämään, että ihmisiä on syntynyt niinku ton vuoden jälkeen. Niin, ei mä siis joo, samoin. Mä olin varmaan 14. Eikä mikä ikäinen sä oot? Mä oon nyt 30. Ja sä oot? Mä oon vuoden nuorempi, eli onks mä sitten ollut 13 vai mitä? Joo, 13. Jotain sellaista. Okei, okay, onko vastaukset laitettu? Kyllä. Aloitetaan nyt Joel vaikka sinusta. B. Teräs betoni. Ja siellä on täydellinen kuvakin piirretty. Sitten Joonas. Kyllä. Teräs betoni. Miska. No, ei ollut mitään ajatella tuo A. A. Waldo's people. Yeah. I don't wanna lose control. Oikea vastaus on B. Teräs betoni. Tää tarkoittaa sitä pisteet. Joel ja Joonas. Sitten seuraava kysymys. Järjestä nämä tubettajat tilaajamäärien mukaan suurimmasta pienempään. Ykkönen on suurin ja kolmonen on pienin. Vaihtoehdot Ed Speaks, Miisas ja ihan just Imus. Onko tullut tubettajia katsottu? Mä tiedän ainakin, että tässä joku semmonen kompa tai kolmas on niinku todella iso, koska heidän yksi sankari kävi meidän Nokia-radan keikalla. Fiittaamassa. Mä olin ihan yllättynyt, että kuinka... Kyllä. Fiittaamassa? Joo, kyllä. Siokrates kävi vetään ton kyllä. Räppiversen sinne. Kaikki on tuttuja, mutta just silleen, niin jos puhutaan just tästä hetkestä, niin mä tää nyt... Niin tästä hetkestä, se on just vaikeeta. Mä nyt heitän ihan sellaisella niinku... Tässä on semmonen pieni kompa pakko olla, että miten tää menee, mutta mulla on ihan hyvä hanchi tästä. En ehkä seuraa tätä YouTube-skeneä, varsinkaan suomalaista, enää niin paljon, mitä pitäisi, mutta jos ikä alkaa kolmosella, niin annetaan anteeksi. Onko se ikinä kattonut? Oon mä siis, kyllä mä sun kanavan tiedän, se on törkeä iso. Niin se, ollaan tää. Niin se yhden videon, missä mä tulin teidän jälkeen, mutta mitään muuta jo. Okei, aloitetaan. Miska, sä voit ensimmäisenä flippaa. No, en tiedä, onko oikein, mutta toivottavasti. Ykkönen ihan just Imus, kakkonen Ed Speaks, kolmonen Miisas. Okei. Ja sitten Joel. Ykkönen ihan just Imus, kakkonen Miisas, kolmonen Ed Speaks. Okei. Ja Joonas. Mä menen ihan tuossa järjestyksessä, mikä annettiin. Okei. Ykkönen Ed Speaks, kakkonen Miisas, kolmonen ihan just Imus. Oikea vastaus suurimmasta pienimpään. Eniten tilaajia on ihan just Imus, 428,000. Tokana Miisas 374,000 ja kolmantena Ed Speaks 340,000. Eli onko näin? Joel, täysin oikein. Nyt kyllä pienet. Kyllä niitä tubettajia on selkeästi seurattu. Kyllä se on salaa kattanut. Seuraavaksi pitäisi olla slangi hallussa. Te olette kuitenkin Oulusta. Tiedätte Oulu-slangin. Sä oot Hyvinkäät. Millaista on Hyvinkään slangi? Suomea. Oikea vastaus. Oulu ei ole, se on vähän siinä rajalla. Joo, se on vähän. Mut katsotaan. Vaikeampi ymmärtää. Hei, pelekääkö nää? No pelek. Kato, kyllä mä osaan kans. Poliisi. Mitä tarkoittaa gyat? Tai gyat? Mä en uskalla edes veikkaa yhtään, mitä toi tarkoittaa. Kannattaa jotain veikkaa. 30-vuotiaana, niin mä jätän vastaan, mutta tähän mä en. Ei, mutta siis... Jotain pitää laittaa. Siis, niin, jotain. Jotain pitää laittaa. Siis, kyllä mäkin veikkasin, mutta mun mielestä toi voisi olla ihan looginen. Tässä on paljon. Kyllä nyt Joel jotain. Kyllä siellä eka asia, mikä tulee mieleen. Mä näen jo vähän tää niinku Miskan vastausta ja mä oon ylpeä. Mä oon ylpeä Miskasta. Voidaan aloittaa Joonaksesta. Get your ass there. Get your ass there. Aika hyvä. Eli gyat. Hei, voltti on ovella. Gyat. Get your ass there. Joel. Nice. Miska, mikä on sun vastaus? No. Siinä näkyy. Sehän on semmoinen pylly. Aha. Ja gyathan tarkoittaa siis käytännössä muhkeaa takapuolta. Aha. Eli okay, no näissä oli jokai. Pelitys kaikessa on vähän jotain. Get your ass there, stop. Nice. Eli kaikissa on vähän niinku voittoa. Kaikessa on voittoa, mutta tää kyllä piste menee Miskalle. Kyllä. Pakko antaa. Miska avaa piste tilin parhaiten, miten kukaan sen voi avata. Piirtämällä perseen. Sitten siirrytään ensimmäisen erän viimeiseen kysymykseen. Kuka on hän? Hän ilmeisesti mukailee jotain hahmoa. Kirjoittakaa vastaus sinne valkotauluun. Onko mitään sanottavaa? Uhu. Uhu, okei. Nyt oli into piukeena. Ei se mitään. Onko vastaus kirjoitettu? Kyllä. Joel, aloitetaan susta. Super Mario. Sitten otetaan Joonas.
Super Mario-kuvaaja. Super Mario-kuvaaja. Ja mitä sanoo? No, Mario tai Olli. Oikea vastaus on Olli Vainikka, eli kisan kuvaaja. Joten annetaan piste Joonakselle. Me sovittiin etukäteen, että pelkkä kuvaaja ei riitä. Ai, pelkkä kuvaaja ei riitä. Eli Olli, eli Niskalle tästä piste. Kyllä. Melkein. Ei tietenkään Mario, kun se on Olli. Se on Olli. No niin. Me oltaisi myös hyväksytty, mikä se oli, unidentified Italian plumber. Kyllä, se olisi hyväksytty. Se oli tämä. Se oli pukupaketti. Se on voinut olla vähän tämän putkimiehen vipaa kyllä. No niin, voit palata takaisin sinne. Siinä oli meidän... Siihen päättyy erä 1 ja siirrytään minipeliin. Olemme saapuneet minipeliin. Ootteko ikinä nähneet vaikka kadulla tai missä tahansa ihmisiä miettineet, että seurusteleekohan nämä vai onkohan nämä sisaruksia? Ei tule mieleen ainakaan hetkeen. Varmaan joskus. Enemmän ehkä jossain ulkomailla, että onko joku mies tyttärensä kanssa vai onko ne pariskunta esimerkiksi. Se on niin aina... Saattaa yleisimpään ihan valitettavasti. Se oli eka versio tähän peliin, tytär vai pariskunta, mutta mennään sittenkin tällä. Siblings or dating. Tässä on meidän minipeli, eli tapaileeko henkilöt toisiaan vai onko ne sisaruksia. Mä näytän teille kuvia ihmisistä, kahdesta ihmisestä, ja teidän pitää sitten kirjoittaa sinne valkotauluun, että seurusteleeko nämä vai onko nämä sisaruksia. Ensimmäinen kuva on tässä. Onko tämä kaksikko pariskunta vai onko he sisaruksia? Voitte analysoida. Ainakin on matchaavat paita sekä olkalaukku. Sen verran on samanlainen toi leuan rakenne ja silmät. Tosta kun poistaisi tuolta Mimmiltä noin silmämeikit, mä veikkaan, että niillä olisi aika identtiset noin silmät. Niin kyllä. Hyvää analyysiä. Onko kaikki vastannut? Kyllä. Ja mitäs vastaatte? Voitte ottaa samaa aikaa vaikka. Eli siblings ja siblings. Kaikki vastaa sisarukset. Oikea vastaus. Miska, mä näin, että sulla oli aluksi D siellä. Dating! He seurustelee! Eli Joel psyykkas sut. Ei olisi pitänyt. Näinkin tätä peliä voi pelaa. He siis seurustelee. Ootteko valmiit seuraavaa kuvaa? Tämä! Vähäpukeinen rantaduo. Seurusteleeko he? Nämä on kaikki sellaisia todella niin sanottuja kompa. Niin, en tiedä. Nämä poseet on tällaisia. Tommoinen kuva voisi olla sekä sisaruksilla että pariskunnalla. Tämä menee nyt ihan silleen intuitiin mukaan. Analysoi tätä yhtään enempää, mutta niin kuin... Miska, mä sanoin, että sun ei kannata kuunnella yhtään niin kuin ainakaan Joeli. Mä laitan ennen kuin ne alkaisi puhua. Ai niin, no niin, okei. Okay. Joku on päättäväinen, onneksi. Voitte kääntää kaikki samaan aikaan. Kaikki taas vastaa sisarukset. Oikea vastaus on siblings, kyllä. He on sisarukset. Kyllä, se on tosta suusta näkee. Okei, miinus pistet. Mä en näe, mutta Joel saattoi katsoa. Mä oon ihan oikeesti, mä oon kattonut pari kertaa, Joel on silmäänyt tänne päin. Siis ei, mutta jos katon noitte suita, niin on ne niin samanlaista. Mut sanoit sä äskenkin, että niillä on samanlaiset kasvunpiirteet, ettei se. Kaikki meni väärin. Tähän asti kaikki on veikannut täysin samaa. Katsotaan, viimeinen pari on tässä. Seurusteleeko he vai onko he sisaruksia? Siinä kaunis auringon laskukuva. Oisko toi Tuusulajärvi, mikä näkyy tuossa taustalla? Mä en halua sanoa mitään näitä vastausta, mutta sanon sitä jälkeen. Se on toiminut tähän asti niin ainakin muita psyykkaamaan. Sitten kun nämä menee väärin, niin tulee semmosia vihaisia viestejä, että how dare you, mutta mä en ihan mun intuition mukaan. Kääntäkää, olkaa hyvä. Siblings, dating, okei. Okay. Katsotaan, mikä on oikea vastaus. He seurustelee! Tämä tarkoittaa, Miska saa pisteen! Tässä on myös mahis, että ne on vähintään serkuksia, kun katsoo kuin samalta. Mä vähän yritin, tiiäks, ottaa, näyttää niin samalta. Menitte siihen lankaan. Ai hitsi! Taitaa olla niin, että tilanne on täysin tasan. Siinä oli meidän minipeli. Sitten siirrytään erään 2, jolloin mitä vaan voi tapahtua. Hyvät kilpailijat, nyt on erän 2 aika. Tässä homma muuttuu sen verran, että oikeasta vastauksesta saa 2 pistettä, eli mitä vaan voi tapahtua. Ja toisin kuin äsken, niin nyt on taito erä. Eli ei tarvitse enää tietää yhtään mitään, voi jättää ne aivot narikkaa, mutta eiköhän ne ollut kaikilla jäänyt jo siinä vaiheessa, kun laitettiin kamerat päälle. Joten mikään ei muutu. Oletteko taitavia ihmisiä? Ei. Joo. Oikea asenne? No, miten se nyt ottaa?
musiikissa ei ainakaan, mutta... Jotenkin tää on niin oululainen oikeestaan. Niin mie tiedä. Tokkopa sitä. Toi on Samo. Niin. Mut mun puolustuksena mä kuuntelin just semmoista perioululaista kirjaa, mikä on niin masentava, että mulla ehkä mun state of mind on tällä hetkellä vähän semmonen. Tehtävä numero 1. Kuka tekee kovimman äänen suu kiinni? Kuka haluaa aloittaa? Tehdään niinku järkässä. Joonas voi aloittaa. Voi mitä tahansa taktiikkaa käyttää. Tasan yksi yritys ja se, kuka tekee kovimman äänen suu kiinni, niin saa pisteen. Meillä ei ole mitään desibelimittareita, mutta ihan tälleen korvamääräisesti sitten määritellään. Hei, ei ollut suu kiinni. Okei, siinä oli Joonaksen yritys. Kuten Miska tuossa aika hyvin pointtasi, niin suuhan siinä taisi hieman aueta kesken suorituksen. Joel, sun vuoro. Okei, siinä oli aika kova läpsäytys. Ja vielä samaan aikaan tuli yskäs päälle, niin boostas sitä volyymiä. Ja Miska? Okei, tässä on aika hyvät. Yrityksen. Mun on siis pakko sanoa, että kun mä kirjoitin tätä, niin mä ajattelin, että kaikki yrittää lähteä huutaa suu kiinni, mutta sä olit ainoa. Sä otit aika hyvän tän niinku rummutustaktiikan. Mä sanoisin näin, kaikilla todella hyvät yritykset, mutta Joonas, mua sattui vähän korviin. Se oli kaikista kovin ääni. Yes. Valitettavasti. Sä kyllä avasit sun suuta. Joten meidän on pakko hylkää tää suoritus. Hei, yksi piste. Ja mulla oli kuitenkin magia mukana, kun samaan aikaan tuli yskiri kaverilta. Tää on kyllä totta. Kun mulla oli viisautta mukana. Sulla oli siis mä dikkaan siitä, että sä pointtasit tän Joonaksen vilpin, sanotaan näin. Joten mun on pakko nyt miettiä. Hei, meillä on sama nimi. Meillä on sama nimi, se on etuus, mutta... Mä joudun silti antaa Joelille tämän pisteen, koska se oli kovempi ääni loppujen lopuksi, joten siirrytään eteenpäin. Kuka teistä tekee minuun suurimman vaikutuksen? Voi tehdä mitä tahansa, koko maan ja taivaan välillä. Voi käyttää myös proppeja, jos siltä tuntuu, mitä tahansa. Tehdään näin, että äsken Joonas sä aloitit, niin Joel sä voit starttaa. Tee muhun mahdollisimman iso vaikutus. Okei, sulla on nyt selkeästi joku idea. Voltti, triplavoltti, spagaatti, voit tehdä spagettia, jos löydät jostain spagettia ja alat keittää. Molemmat kirjoittaa, okei. Okay. En ajatellut, että täällä niinku lähettäis kirjoittaa asioita. En mä sano, että mä kirjoitan. Aa, sä piirrät, okei. Okay. Okei, okay, ei tehdä tästä liian pitkään, niin pysytään viidearvo kunnossa, mutta... Tää on semmonen live, love, laugh taulu sun, että sä sängy päätyy. Tää on todella nätti, siinä näkyy... Eli Joel piirsi tämmösen hienon rakkauskuvan minua kohtaan, Miska. Ja toi A muistuttaa siis... Onks joku logo vähän tommonen? Se on ne Anarkia A. Anarkia A. Se on kuitenkin silleen, että se on kuten mä oon tehnyt sen, niin sen pitää olla se pieni trademarkki. Kyllä. Ja mähän oon tunnettu anarkisti. Kyllä. Kaikki osui siis kohdalle. Kaikki osui kohdalle. Tää oli vaikuttava. Tää oli kiitos. Vaikuttava. Kiitos. Noi ihanat noi sinne. Saanko mä kumittaa tavallaan tästä? Mutta teillä on muista kamerassa. Joo, mä voin ottaa, mä teen siitä taulun. Miska. Sitten on sun vuoro. Pystytkö parempaan kuin Joel? Meillä on sama nimi. Meillä on sama nimi? Mun ääni lähtee, niin mä vapaan tälle. Joo. Meillä on sama nimi. Joo. Niin. Sun pitää antaa pisteet. Mä oon lapsi. Mä oon aikuisi. Joo. Aitos jolla. Sä oot lapsi. Mä oon aikuisi. Mä oon pidempi tulevaisuus. Sun on pidempi tulevaisuus. Sekin on. Sekin on luultavasti. Äsken on kova yritys. Tässä on kova yritys. Se on kyllä pakko sanoa. Uskoks sä, että tää riittää voittoon, tää niinku sun lahjontayritys? Joo. Okei. Oliko se siinä? Joo. Okei. Okay. No niin. Okay. Katsotaan. Katsotaan, mitä käy. Pidempi tulevaisuus edessä. Vai onko? Katsotaan. Joonas. Mä sun tällä henkilökohtaiseksi, että voit näyttää tuon kameralla. Okay. Tää kuuluu vielä tänne. Oi, mitä siinä lukee? Oh, Miska, alan ole... Eiku, alaks ole? Sitten siinä on YKK4V6C8910 numeroinen puhelinnumero. Eli tietää jo tässä vaiheessa, että feikki on kyseessä. Valitsemanne numero ei ole käytössä. Meni kyllä ihan vitun viikko. Saako puhelin lentotilassa, niin ei se kato. Jos kokeillaan ilman tuota vikaa, jos sä kirjoitit väärin. Katsotaan. Vastaako joku? Palvelu ei ole käytössä. Mun on kyllä pakko sanoa, että... Joel... Mä oon
aina rakastanut sua ja nyt mä rakastan sua vähän enemmän. Toi oli hyvä yritys, mutta tota... Se ei ollut yritys, se oli taideteos. Se oli taideteos. Mä olisin ehkä antanut tän sulle, jos sä olisit piirtänyt kuvan sinne. Miska! Jos tää olisi ollut eka kerta ja olisit tiiäks, livauttanut silleen 5 hunttia taskuun, niin sit ois saattanut tulla sulle. Mutta Joonas, toi sun hieronta hetki. Mun on pakko antaa sulle 2 pistettä. Ja vaikka olikin feikki numero, niin kyllä ne pisteet tulee sinne. Mun mielestä se on myös vaikutuksen tekemistä, että tavallaan se noin röyhkeästi annat mulle pakit. No mut mä antoin kuitenkin vähän sen pienen pintaraapasun. Pienen pintaraapasun? Niin. Eli enemmän voi olla tulossa. Lähti ääni oikeesti. Siellä oli kieli niin ruskeana, että tota, meni äänikin. Seuraava tehtävä. Kuka roustaa minut parhaiten? Voitte kirjoittaa sinne ylös roustaja tai voitte improa ihan täysin. Teillä on hetki aikaa miettiä. Voi olla ihan mitä maan ja taivaan välit. Voitte heittää niin hävytöntä läppää kuin vaan tuntuu. Leikataan sit pois, jos on aivan hirveet tai laitetaan pelkkää piippiä siihen päälle. Tässä kontekstina Alisa roustaa minua ihan joka ikinen päivä, minun kumppani, niin mä annan teille niin kuin minuutin vaikka tässä aikaa, ettei tarvi ihan lonkalt lyödä niin sanotusti. Okei, eli sä oot tommonen suomitubettaja. Onko suomitube niin kuin kova juttu sun mielestä? Onko se mahtava? Onko se sellainen niin kuin cool juttu? Jos perataan tietysti jenkkeihin tai ainakin muualle, niin onko sulla semmoinen olo, että sä oot niin kuin todella kova, kun sä oot täällä Suomessa tubettaja? No. Mitäs sun mielestä jenkkeihin? Se olisi paljon kovempi. Tai Ruotsi, sekin on tuossa vieressä. Siellä on kuitenkin tuplasti enemmän jengiä. Tai Saksa vielä kovempi. Eli sä niinku roustaat mua siitä, että mä oon syntynyt ihan väärään maahan. Ja sä oot jäänyt tänne. Sä voisit mennä muualle. Kela sun potentiaali jossain muualla. Sä menetät sun potentiaali, että sä jäät Suomeen. Sä näet musta potentiaalia. Ihanaa, kiitos. Mut se on, sä oot sellainen niinku wasted tavallaan potentiaali siinä, että sä jäät tänne. Mietit sitä. Okei. Kaikki voisi olla paremmin, mutta sä päätät olla Suomessa. Täällä pikkumaassa, 5 miljoonaa ihmistä. Samoin kuin Berliinissä. Ei edes sitä. Härin tuskin. Tässä on mun roosti. Kiitos. Tää oli liian todellinen. Tää oli liian todellinen. Mä oon miettinyt näitä asioita. Päivittäin. Pitäisikö alkaa tekemään? Mä käänsin suoraan tämän roosti, kun mä oon puhunut itselleni musiikkiuralta silleen, että riittääkö Suomi? Ei missään nimessä. Siksi me ollaan päätetty tuhlaa kaikki rahat Amerikkaan. Se oli vähän tommonen masentava Dr. Phil. No, mä en malta odottaa sun roosteja, joten anna palaa. Okei, tää oli semmonen, mikä saa mut miettiä mun tulevaisuutta ja elämän päätöksiä. Joten... Se teki vaikutuksen. Teki vaikutuksen myös. Joonas, sun vuoro. Sä olit niin huono selviytyessä, että sun oma äiti häpeää sua. Mä en tiennyt, että hän on sellaisessa selviytyessä, mutta... Tässä pitää tietää se, että minun äiti on kuollut. Voi... Mun pitikin sitten lähteä. Tää on synkkää. Okei, tää roosti loppuu varmaan tähän. Ei tarvitse mennä pidemmälle. Joten periaatteessa tekis mieli antaa pisteet ihan vaan sen takia, koska tää oli... Se oli niinku... Tää oli vähän tää oli niinku housut alas ja... Tuo meni niinku... Aika rankka. Siis mä luulin, että mä olin niinku ilkeä ja raju, niin kaveri käsi. Kaveri löi oikeesti mun hengossa. Nyt oli kyllä. Ja jos kato, ois kattonut selviytyjät kauden, niin tietäis tän, koska taisin puhua kauden aikana asiasta, niin tästä tietää myös sen, että ei ees kattonut koko kauden. Mäkin en tiennyt, että sä olit tässä selviytyjässä. Kun sä olit niin huono, että en mä voinut katsoa sitä. Niin, mä olin niin huono, että voitin koko homman. Joten Siis mä arpoin ei saisi nauraa, mutta ei herran jestas. Toi oli kyllä. Kiitos tästä. Kiitos tästä. Miska, nyt on aika paha. Pystytkö heittämään paremmin? Jätkä, mistä löytän tän sun vaatteet? Mene tuohon eteen, näytä kaikille. Okei. Mulla on mustat kengät. Joo. Oksennuksen väinen vaatetus. Joo, mä laittasin tuohon aiemmin. Joo. Miksi ihmeessä? No kun mä ajattelin, että mä luon vähän niinku väriä tähän minun mustaan persoonaan. Niin... Goofy-A-hiukset. Goofy-A-hiukset. Goofy on hessuhapo. Mun on pakko sanoa, että tää sun pukurousti, sen mä otin, mutta toi Goofy-A-hiukset. Se sattu. Se sattu enemmän kuin tää niinku minun kuolleen äidin haukkuminen. Niin Mua hävinnyt tän peli. Mä oon
ei ole taivaspaikkoja ollut pitkään aikaan tarjolla meikälle, niin tehdään näin. Mun on pakko antaa. Mä annan Miskalle 2 pistettä. Goofy A-hiukset. 2 pistettä Miskalle. Ai että. Huhhuh. Nyt joudut kyllä myllyyn. Siis tää meni samaan aikaan niin paljon paremmin ja huonommin kuin mitä mä ajattelin tää rosti homma. Mä luulen, että mä olin jotenkin raju, mutta sitten täysin, että okei, no niin. Ei, tää oli ihana. Siirrytään roustaamisesta eteenpäin. Kuka kirjoittaa minulle parhaimman runon? Kirjoittaako kuka teidän bändissä lyriikat? Kaikki aika paljon. Niko ehkä semmonen pääasiallinen. Niin, hei Eso, pääasiallisia. Me ollaan tämmösiä sivuasiallisia. Sivuasiallisia. Onks sä tehnyt mitään räppejä tai biisejä itse? Yhden. Okei. Ei oo julkaistu, mutta ehkä tän jälkeen. Mikä on Blind Channelin paras biisi? Mä veikkaan, että cover-versio Backstreet Boysin Everybodysta, jossa on lyrikkamuutoksia, jotka saatiin klierattua Max Martinin kustantajalla. Okei. Okay. Joo, se on ihan loistava versio. Mut se ei mene oma biisi. Mä olin sanonut, että onneksi se on oma biisi. Niin, kyllä. Hitsi, en malta oottaa, et kuulen. Siis meitä on aina haukuttu silleen niinku metallin poikabändiksi. Mm. Tiedätkö, meillä on valkosikliä. Nyt mä unohdan tämän runon ääntää, kun mä selitän sulle. Ei se mitään. Kyllä mäkin tuossa introssa taisin sanoa, että Suomen paras poikabändi, joten mä olen pahoilla. Mutta me ollaan kuitenkin oltu aina metallibändi, mutta sitten jostain syystä tiedät, meidät mielletään poikabändiksi, joka soittaa metallia. Mä oltiin, että okei, no here we go. Otetaan se Everybody-käsittelyyn. Niin. Täysin valkoiset vaatteet ja lyödään se ihan paskaksi. Onko Joonas vielä ihan kohta. Sä rikoit jo sen valkotaulun, pöytä tuhotaan, mielenterveys tuhotaan ja propsit tuhotaan, mutta se on mun mielestä oikea asenne. Joo, mä alkoin tekemään tähän sitä mun julkista anteeksi pyyntöä, mutta se tuntui liian haastavalta, niin mä heitin lonkalta tämmösen, että kuka muu muka sanoi lehmä. Siis toihan niinku todella huono vitsi. Mä just mietin ihan samaa. Siis... Haluatko sä, että mä toppaan tän? Sä voit toppaa tän, mä en tiedä vaatiinko se paljon, mutta toppaat toki. Miska, aina kun tiskaat, ei ole syytä sua diskaa, vaan dallata kohti kiskaa ja ostaa katiska. Nyt ei kyllä niinku riimiparit ei ihan niinku lähtenä. Mutta... Viimeisessä olisi meillä 2 aata, mutta... Haluatko Joel lausua silleen, miten sä olisit halunnut sanoa? Miska, aina kun tiskaat, ei ole syytä sua diskaa, vaan dallata kohti kiskaa ja ostaa katiskaa. Okei, kyllä toi toimii, kun sä sanot sen. Mä vielä sano. Kuka muu muka sanoi lehmä. Shots fired. Miska, onks sul kiska? Voisin hieroa sun niskat. Boom! Sano toi, miten sun pitäis, tai niinku, miten sä aattelit. Mitä sä sitä maat? Joo. Ai sä et sano. Artisti ei tänään esiinny. Niin. Ei esiinny, ei se haittaa. Tässä on vielä tää. 2 pistettä menee Joonaks! Ei mene. Ei missään nimessä. Mut nyt on kyllä pakko sanoa, teillä molemmilla oli kiskaa. Kopeas. Sulla oli aika niinku kovaa riimittelyä siellä, mut sulla on vähän enemmän asennetta. Melkein tekis mieli siis jakaa puokkiin piste. Okay. Tehän niin, eli 1 piste molemmille. Kiitos. Oli niin huono toi Joonaksen runo ja laittoi meidät kaikki odottamaan tässä 10 minuuttia täysin turhaan, niin otetaan Joonakselta 1 piste pois. Hei, tehdään näin. Se järkyttävää huono. Todella huono, siis toi olisi vitsi, mä en tiedä mikä toi. Toi oli 30 sekunnissa jos siinäkään. Mä tajusin, että mä en osaa pyytää anteeksi. Runon kautta. Niin. No mutta toi oli mun mielestä paras anteeksi pyyntö, että mä pystyin ottaa sut pisteen pois. Niin. Se oli parempi anteeksi pyyntö kuin mikään. Kyllä. Tavallaan periaatteessa sun pitäisi niinku tosta kaikesta kokemuksesta antaa 2 pistettä mulle takas. Kyllä mä sen ymmärrän, että kuka teidän bändissä ei ainakaan niitä lyriikoita kirjoita. Olet ihan oikeassa. Siinä oli mun roosti. Hyvät kilpailijat, tällä hetkellä tilanne on se, että taito-osio on tullut päätökseen ja on viimeisen tehtävän aika. Hyvät kilpailijat, on viimeisen tehtävän aika ja tässä testataan kielitaitoa. Teidän tulee yhdistää oikee ranskalainen oikeeseen pikaruokaravintolaan. Jokaisesta oikein saadusta yhdistelmästä saa 1 pisteen, eli tästä voi saada yhteensä 3 pistettä. Ja tässä on ravintolavaihtoehdot. McDonald's, Hesburger, Burger King, KFC ja Taco Bell. Tuleeko ulkonäöltä vielä mitään mieleen? Tulee. Mun ei tarvi ehkä edes maistaa
maistaa tätä niinku systeemiä, koska tää on niin semmonen universaali muoto. Ja siis toi on nyt niin monessa maassa nähty tässä isossa monikansallisessa pikaruokayhtiössä. Joel, ymmärrätkö, että tästä on nyt kaikki kiinni? Tästä on koko peli kiinni? Ymmärrän, mutta mä oon puhun tosta ekasta. Ja sitten nämä kaksi muuta, niin mulla on aika semmonen hyvä hunchi, että mitä mä laitan. Joten mä kirjoittelen tähän. Siis sä et lähde maistamaan mitään? Ei tarvitse. Onks näin? Ihan oikeesti. Onko kaikilla muillakin veikkaukset? Kyllä. Aloitetaan vaikka Joonas sinusta. Joo. Mun mielestä toi eka ei ollut näistä, niin kuin mä ajattelin, että se olisi ollut Mäkki, Hese ja Burger King, niin mun mielestä se on Taco Bell, eli meidän kesken Taco Hell. Tietystä asiasta tulee tuo nimitys, että sitä ei varsinkaan tuolla Jenkeissä kannata syödä. Eli on saattanut tuntua sitten jälkikäteen, onko näin? Joo, kyllä, se on. Sitä voi kaikki päätellä. B mun mielestä on aika yllättyisin, jos ei olisi Hese, ja Hese, joo. C yllättyisin, jos ei olisi Mäkkäri. Mulla on täysin sama kuvia. Mä siis vaan perustelen sen sille, että tuo ensimmäinen on tuommoinen vähän maosteisempi. Sitten niin tulee tuommoinen niin varma ruokamyrkytysviva. Mm-hmm. Ja sitten tuo B on tuollainen aika suomalainen tuommoinen varhaisperuna, mistä nyt on tehty tuollaisia kivan näköisiä ja luonnollisen näköisiä ranskalaisia. Ja se on tuo McDonald'sin monikansallisen pikaruokamonsterin pitkulaa. Tuommoinen siis mitä joka maassa. Toi täysin sama shape on niin kuin, ihan sama mihin meet, niin Mäkkärin Big Mac ja tämä on. Näyttää siis tuolta ja maistuu varmaan täysin. Siis aika hyvää analyysiä ottaa huomioon, että sä et maistanut ollenkaan ja teillä on täysin samat vastaukset. Okei, Miska, onko sulla eri? Mulla on samat, mutta B, Go eli Burger King. Eli Taco Bell, Burger King olisi B ja C on McDonald's. Okei, eli aika lähellä kaikki, melkein samat, paitsi sulla on yksi eri. Ootteko valmiit kuulemaan vastaukset? Joo. Tästä on itse asiassa kaikki kiinni. Nyt tilanne on se, että Joel ja Miska, teillä on täysin sama pistemäärä molemmilla. Eli se on nyt tästä kiinni. A on Taco Bell. Kaikki saa siitä pisteen. C on McDonald's. Kaikki saa siitäkin pisteen. Onko se BK, onko se Hesburger vai onko se joku muu se B? B on BK! Tää tarkoittaa sitä! Tämän jakson voittaja on Miska! Alfa Miska! Onneksi olkoon! Sinä olet voittanut kisa jakson! Hyvä peli. Tässä on sinulle... Älä jätä roikkuu! Niin. Mitä ihmettä? Tässä on sinulle kisa palkinto, voittajapalkinto. Onko mitään viimeisiä sanoja? Pokaali tuli, ääni lähti. Pokaali tuli, mutta ääni lähti. Ja Joel, teistä kahdesta sinä veit voiton, joten voisi sanoa, että olet about-jarallaan samaa luokkaa kuin kuudes luokkalainen ja Joonas on vähän siellä perässä. Tämä riittää minulle. Tämä riittää. Kiitos paljon ihmiset. Tämä oli kisa. Ensi kerralla uusi kisa ja uudet kilpailijat nähdään silloin. Hei hei!